No niin, se on oote. Huipun päät. Ajatus oli testaa toi Hellride. Jännittää kyllä melkoisesti. Onkohan se yhtään oma osoite vai onkohan sitten ihan väärässä paikassa? No, lähdetään kattelemaan hissuksi, että millainen se Hellride on. Ei mitään kiirettä. Aika kivistä het vois sanoa, että aika kivistä. Det där är ju tufft. Ah, helvete. Det snappar rätt om. Ja, för fan. Inget bra. Shit. No niin, kai se tästä lähtee. Kai se tästä lähtee johonkin suuntaan. Tää kyllä kauhean lupaavaa on. Hellride. Hell yeah. No tossa olisi ollut vähän helpompi. Mitäs? Okei. Tää ei oo paha tavalla. Tosta porrasta. Ensimmäinen kruksi. Selvitetty. Oi hitto, mitkä maisemat. Mitäs täällä sitten? Joo. Olipas se pyörä pelasti tossa. Ihmeellistä. Sitten tästä. Huhhuh. Tää yhdistyy hetkeksi Easy Rideriin. Ja jatkuu sitten tästä. Sitten. Sitten. Ei tule ketään. Se sitten tästä alas vai? Onks tää edes reitti? Renkaan jälkeä näkyy. Kyllä tää varmaan on. Hoppa. Syrkkää porrasta.
Pallis pois. Ja yhtä. Joo. Joo. Hengissä selvittiin. Se oli tässä. Hell right. Hell yeah. Uhuhu.